Ja oikein hyvää yötä kaikille sinne ruudun toisen puolelle, se on tohtori Salvatori ja tervetuloa taas jälleen kerran niin kanssa pelaamaan Fastafobiaa. Ja olemme tällä kertaa Rikkepiet Roadhousessa ja meillä on tällainen haamu nimeltä käsittelyssä kuin William Davis ja tässä nähdään sitten meidän tämä jutut mitä tässä on, eli meidän pitäisi preferaa tätä hulttitolla krusifiksillä, meidän pitäisi käyttää puhdista alueet tuolla Smutkestiksille ja sit pitäisi saada haavusta kuva. Ja samalla voidaan ehkä sanoa myöskin heti tähän alkuun, että paljon onnea vaan Fasmafobia. Kyllä, eli siis todellakin Fasmafobiahan nyt todellakin täytti nyt tässä vuosia. Ja tähän yksivuotisjuhlan kunniaksi niin tämän pelin niin sanotusti aulassa on pienet poiset diskot on käynnissä. Ja tähän on tullut myös uusia päivityksiä. Ja yksi ehkä merkittävin päivitys, mistä mä tykkään, niin on tämä. Elikkä meidän tämä niin sanotusti journaali on vähän kokenut uudenlaisia niin sanottuja vähän muutoksia. Tässä vähän niin kuin nähdään näitä haamuja, mitä olettaisiin, että mitä niin kuin omalla niin kuin pelihistoria aikana nyt on tullut kohdattua. Tai mä en tiedä tarkkaan, pitääkö tämä niin pitää aika paikkansa, koska muista Mailingin en ole kohtanut 33 kertaa. Mutta joka tapauksessa. Ja sitten, mikä tässä on parasta Overfeevissä, eli jatkossa meidän ei tarvitse autoon niin mennä katsomaan haavun niviä, jos me ei muisteta sitä, koska nyt se nimittäin lukee täälläkin, eli William Davis. Ja responder very, we're unsure, olemme epävarmoja, ja tuommoista tarkoittaa sitä, että vastaako se haavu niin yksin vai sitten ryhmässä, mutta tällä kertaa, kun me liikutaan yksin, niin totta kai se on nyt hyvin varmaa, että se vastaa meille. Sitten optional objects, eli tässä nyt näkyy nämä kaikki nämä vaihtoehtoiset objektiivit, mitä voidaan suorittaa, mikä on äärimmäisen hyvä, että se on tällä tavallaan sitten laitettu. Ja täällä sitten totta kai on kaikki nämä niin sanotusti evidence-jutut ja tällaisia, mitä nyt on. Eli mä pidän siitä, että täällä vähän niin kuin kaikki on niin kuin aika simppelisti. Ja siitä me tiedetään, jos tämä kyseinen täskin on tullut tehtyä, niin tähän tulee semmoinen puumerkki. Ja sitten valokuvat, kansio, se pysyy edelleen ennalla. Eli meillä on se 4, 8, 10 kuvaa maksimissa. Ja tää on parasta. Tässä mä tykkään. Eli jatkossa esimerkiksi, jos me nyt klikataan, jos meidän ensimmäinen evidensemme on vaikka nyt Ghost Writing, niin kuten huomasitte, niin se poistaa saman tien kaikki ne haamut tuosta listasta, keillä toi Ghost Writing ei mitenkään voi olla mahdollista. Ja sitten, jos vielä vaikka sattumasi Ghost Torpi, niin meillä jää enää kaksi vaihtoehtoa, eli Mare ja Revenantti. Ja no esimerkiksi, jos me klikataan EMF-vitosta, jos näiden molempien haavojen nivet niin katoaa, se tarkoittaa sitä, että EMF-vitosta ei voi mitenkään olla. Ja me voidaan niin sanotusti yliviivata se tällä tavalla, niin meidän ei tarvitse enää uudemman kerran sitä sitten niin kuin lähteä klikkailemaan. Ja fingerprintsin kohdalla, kuten huomataan, niin ei tarvitse muuta vaan kuin ruksia vaan painaa. Ja freeze-temperaturella, niin siinä ei jää jäljelle enää revenantti. Eli se kertoo, että silloin tämä haamu on revenantti, mikä on hyvin obvious. Ja sitten dotsilla ei voisi olla niin kuin yhtään mitään, ja spiritboxilla jää se niin kuin mare. Elikkä tämä on niin kuin äärimmäisen hyvä uudistus, mitä tähän ollaan tehty. Tämä on niin kuin paljon simppelimpi ja yksinkertaisempi. Ja tässä sitten nähdään kaikki meidän haamut, mitä näitä on, eli spiritit ja muut tällaiset. Ja me voidaan niin kuin tällä niin kuin nopeasti vähän käydä klikkaamassa, että mikä haamu voisi olla, mistä haamusta me halutaan saada niin kuin lisätietoa. Ja tällä hetkellä, kuten huomaatte, haamujen lukumäärä, niitä on 16, ja todennäköisesti tulevaisuudessa vielä lisää haamuja on tulossa, että näin vuoden aikana peli on muuttunut todella paljon ja jatkaa vielä muutosta. Ja sitten mikä on parasta, pausemenussa sitten pystytään vähän niin kuin säätelemään näitä asetuksia ja muun muassa kontrollejakin pystytään päivittämään vähän muutta, mitä sitten ei ollut mahdollista aiemmissa päivityksissä, jotenka tämä on äärimmäisen hyvä uudistus. Jotenka ehdottomasti isot kiitokset siitä, mutta oli miten oli, jotta
tämä meidän homma menisi tähän pelkästään paskaa puhumiseen, niin me lähdetäänpä itse asiaan. Eli William Davis on siis saavun nimi ja otetaan tuosta totta kai EMF, valokuva, kamera siltä varten, jos se tulee esiin. Ja sulakekaappi on todennäköisesti tuolla, se on siellä kellarihuoneessa, eli me joudutaan menemään sitten sinne. Ja miksi sanon hyvää yötä? No se johtuu siitä, koska kello on nyt tällä hetkellä semmoisen tähän päälle päin 12:30 aamuyöllä, jotenka... Hyvin mielenkiintoista pelata tätä peliä niin kuin keskiyöllä, jota vaan harvoin oikeasti uskalla tehdä, mutta tässä tilanteessa mä tein nyt näin. Mutta anyway. Katsotaan, onko meillä luu täällä? Ei ole. Okei. Okay. William Davis, where are you? Aha, ovi aukesi jossain. Se on muuten pakko oltava yläkerrassa. Sen verran etäiseltä toi kuulosti. Oletko luuloitui noin nopeesti? Mulla on semmonen olo, että se on soi vessa täällä näin. Tai ei. Ei ole. Hetkonen. Täällä on avannut kaapiovet. Olisiko se tää? Se on varmaan täällä sitten. Tässä tuosta valot päälle. William Davis. Give us a sign. Us. Siis minähän täällä on sitä. Sillä pitäisi sanoa, give me a sign. Can you show yourself? Where are you? Puhelin soi. Periaatteessa, mistä täällä oli puhelin? Toi, okei. Okay. Alright. Tää ei vielä sano mitään, että olisiko se mahdollisesti tää huone, mutta... Mä käyn hakemassa nytten varmuuden vuoksi ton videokameran ja sitten ton... Tämän... Mikäs tää on nyt tää DOTS-projektori, niin me sitten saadaan vähän pikkasen selville, että... Olisiko siellä mahdollisia fingerprintsejä, koska mä enää vitti ottaa noita niin sanottuja sokkokuvia, koska kaikki kuvat on äärimmäisen tärkeitä, mitä meillä on, että sanitimme on tosi hyvä. Okei, William Davis osoittaa pientä aktiivisuutta. Pistetään nyt tosta toi mööpedyn tähän pienemmälle. Sekin kyllä voi olla vähän mahdollista, että tuo ei ole vielä se virallinen mesta, missä se pyörii. Mutta tätä kaapiovea se on käynyt kopeloimassa. Fingerprintsejä. Nice. Hieno. Jos ainakin nyt hyvä puoli, että se ei ole revenantti. Tosta noin otetaan, kun jossa se viskelee. Onko se nyt tää huone? Katsotaan. Oli mulla kamera tossa mukana, jos se vaikka tulis esiin. Katsotaan, ei oo. William Davis, where are you? No läppäri se on kyllä heittänyt alas. Kaikille, vai pystyks to... Joo. On se heittänyt, elikkä... Tai veikka, se on nyt tää huone pakko oltava. William Davis, give me a sign. Are you here? Where are you? Tässä muuten tässä kohtaa katsoa, näkyisikö meillä orpeja. Tässä no tällä kuvakulmalla ei saada mitään selvää. Mä voisin jättää kamera itse asiassa tuohon. On tässä muuten tsiikata, olisiko meillä tuolla ikkunassakin fingerprintsejä. On. Tuossa se on käynyt vähän kopeloimassa. Tuo on aivan koskematon. Tätä on vai se... Päivä, että pätkä! No. Kova se on laulamaa kyllä. Saattiinko me se... Onnistuttiinko me edes kuvaa siitä saavaa? Tämä on hyvä, että tässä nykyään pystytään näin nopeasti sitä tekemään. No saatte vielä kuvaa ainakin haamussa, vaikka se ei näy siinä, mutta se on otettu. Täällä on muuten tauluskin lentänyt alas. Mut tää huone se nyt selkeästi on. Katsotaan, näkyisikö se orpi, jos sen tossa kohtaa. Että jos voitaisiin jättää toi... Vittu, mä en muuten muistanut katsoa, mitä EVF olisi näyttänyt, mutta...
jätetään toi nyt tonne ja käydään hakemaan kirja tuolta seuraavaksi. Tai oikeastaan tällainen asia meidän pitää nyt tehdä. Elikkä nyt, koska meillä nyt oli siellä fingerprintsejä, niin tässä nyt nähdään, elikkä todellakin, elikkä sieltä on nyt poistunut Spirit, Freitti, Shady, Revenantti, Mare, Jurei, Oni ja Jokai. Koska näillähän haamulla ei voi mitenkään olla fingerprint evidence. Ja kun vähän tökitään tikulla silmää itteveen kohtaan, niin aiemmin Revenantilla siis oli todellakin se tunnusmerkkinä nimenomaan toi fingerprint. Haamusta saatiin kuva, että se tuli tehtyä. No, muuten voi tässä kohtaa näyttää toi, eli nyt kun mennään tätä overfien, että siihen tulee todellakin toi puumerkki. Mä en ymmärrä tätä avainjuttua, mutta kun, no, se on niinku ainut tavat, mitä me voidaan saada, tai on saada me kyllä autoavaimiakin. Mä en kyllä tossa ainakaan näe ghost orpeja, niin mutta on vähän semmonen veikka, että orpeja ei välttämättä ole. Sanitimme on äärimmäisen hyvät, eli positiivista otetaan tosta uusi kamera, ja sitten voitaisiin ottaa spiritboxi. Mä en ole ihan varma, että kun mä näitä videoita tässä tehnyt Fasmassa, niin onko tässä uuden päivityksen aikana, että haamu on antanut minkälaista niin kuin merkkejä tämän koko... Sillä on muuten radio päällä. Mä en ole ihan varma, saadaanko me siitä toi interakson kuva. Nyt ei kuunnella radiota. Siitä ei kuitenkaan tule mitään järkevää. Pelkkää rätinää. Nyt se on vaan... Are you here? Are you here? Where are you? Are you here? Show yourself. Nice. Eli tossa oli siis meidän todellakin uusi ääni, minkä se antaa toi, kun ne vastaa noihin. Kun aiemmin se on ollut semmonen hyvin, mitä nyt sanoa semmonen, ei nyt kauhean robottimainen, mutta no anyway, kyllä te varmaan moni muistaa, että millaiset oli ne vanhat Spiritbox-vastaukset. Elikkä nyt kun meidän Spiritboxia vedeen se, meillä jää nyt todellakin kaksi vaihtoehtoa, elikkä Phantom. Phantomilla, katsotaanpa se EVF-vitosta, ei voi olla, elikkä me yliviivataan se. Ghostwritingilla se on Phantomi. Freezing Temperaturella ei voi olla mitään, joten se yliviivataan. Dotsilla se olisi, eiku hetkinen. Mitä mä sekoilen? Dotsilla se on Phantomi, joo. Ghostorpia nyt ei voi olla, se yliviivata. Ghostwriting on Poltergeist. Mä en nyt tässä sekoile itse. Herra jumala, okei. Okay. Dotsi ja Ghost, eli nyt pitäisi vaan hakea toi kirja ja sitten toi Dotsi. Ja mulla on vähän semmonen kutina tuolla perseessä, että se voisi olla jopa Dotsi nytten. Mulla vähän on semmonen, sanokaa mun sanoneeni. Aktiivisuutta ei pahemmin kyllä ole ilmassa, jotenka mä vähän veikkaan, että se ei voi, se ei kauheasti kyllä tule esiin tässä näin. Mä en kyllä tiedä, mitä mä nyt aion tässä höpötellä, mutta itseni, kun tunnen itseni varsin hyvin, niin enpä itse välillä aina tiedä, mitä se höpöttää. Se on täällä muuten taulu heittänyt alas. Tää huone se on pakko kyllä oltava. Eli tohon jätetään Dotsi ja kirja jätetään suunnilleen tuohon kohtaan. Ja meillä oli tossa toi... tosta sammutetaan. Tätä valon muista mä en edes laittanut päälle. Nyt katsotaan, näkyisikö meillä toi... Jaa, no niin, se näkyy aika nopeasti. Elikkä se juoksi tosta Dotsista. Mä tiedän... Perkele ton radion kanssa nyt oikeesti. Eli mä voin näyttää uudestaan, elikkä tossa pitäis kohta muista mennä. Jep, siinä, noin. Elikkä aika nopeasti, elikkä silloin meillä on, että tosta kun klikata, niin se on, mikä me juoksi mun ohitte, se on silloin Phantomi. Ja tohosta vaan klikataan, niin näin. Siis tää nykyään näin simppeliä. Alright. Elikkä nyt sitten otetaan tosta taskulamppu ja katsotaan, mitä helvetin ovea sä käyt nyt kopeloimassa. Hetkinen. Tää on muuten musta tuorempi.
tuorempi niin sanotusti sormenjälkikuva, eli otetaan siitä kuva. Mis vittu mä laitoin muutamme? No! Mä sain kuvan siitä ainakin taas, olettaisin. Okei. Okay. Tosta otetaan kuva. Siitä pitäisi musta tulla kyllä fingerprintsi. Ghostista, haamusta tuli. Tosta ei muuten tulla interaction kuva, elikkä... Can you show yourself? William Davis, show yourself. Are you here? Okei. Okay. Mitäs meillä muuten oli ne tehtävät, elikkä... Smutke ja sitten toi krusifiksi. Tässä käveli tosta noin. Okei. Okay. Jätetään toi kamera tuohon ja sitten tää tänne ja... Sitten voitais muuten hakea samalla toi krusifiksi tuosta sitten. Se muuten pitää tosta Dotsista sanoa vielä yksi semmonen nippelitieto. Elikkä on olemassa yksi haavu, joka ei näy pelkästään niinku paljalla silmillä. Esimerkiksi tuolla niinku Dotsin kautta, silloin me tarvitaan kamera. Ja Gorua on varsinkin semmoinen, koska Gorua niinku pystytään näkemään vain ja ainoastaan Dotsin kautta, jos meillä on kamera käytössä. Elikkä paljalla silvellä me ei voida nähdä sitä missään tapauksessa. Että tässä semmoinen hauska nippelitieto, elikkä... Joo, elikkä... Sputke mukaan. Ja krusifiksi ja sanitimme on ton verran, koska... Mä en vitti sanitipilleriä nyt tässä ottaa, koska... Sen vertaa... Kivan näköinen haloilmiö tulee tuolta, että se vertaa pitää vähän säästellä. Mut mä luulen, että mä ehkä haen kuitenkin vielä toisen krusifiksi. Sitten kun täällä on pimeetä. Mä haen varmaan ehkä toisen krusifiksi, että mä haluan sillä sitten pitää varmana, että... Missä se on? Jumalauta, kaveri on vähän aktiivinen. Toi jätetään tuohon. Käytetään tätä täällä. Ja avotsie. Totta kai se päättää tulla siinä kohtaa esiin, kun mä en osaa keli kuvaamassa. Mulla ei ole kamera kädessä. Can you show yourself? Give me a sign. Katsotaan, tuliko toi muuten tehtyä. Ei, tosta, joo, kyllä. Elikkä nyt vielä jää enää toi krusifix-homma jäljellä. Are you here? Show yourself. William Davis, where are you? Ootsikö se pimeäsuhannessa aktiivisempi? William Davis, where are you? Show yourself. No tosta nyt tuli. Hetkinen, voitais muuten tehdä näin. How old are you? How old are you? How old are you? Are you old? Where are you? Where are you? Are you close? How old are you? Are you adult? No. No, joo. Are you sad? Do you wanna kill me? Do you hate me? Are you hate me? Are you hate me? Are you hate me? Okei, se ei vastannut mulle yhtä. Okei. Pitäis mun hakea kuitenkin toinen krusifiksi. Vähän toisen krusifiksi ihan varmuuden vuoksi, koska tässä pitää muuten olla niin helvetin varma siitä, että jos se kuitenkin niin se hunti alkamispaikka onkin vähän erilainen. Esimerkiksi, hyvänä esimerkkinä täytyy sanoa, mä en tiedä, onko se joku paikka hyvin paikan niin kuin kohtainen asia, mutta esimerkiksi Edfielkissä ja Tanglewoodissa on huomannut sen hauskan toistuvan asian, että toi haamu niin sanotusti aloittaa hunttaamisen niin kuin aivan eri osoitteista, mitä normaalisti. Eli nyt tarkoitan sitä, eli se paikka, missä haamu niin kuin enemmän osoittaa aktiivisuutta, niin sitten se päättää aloittaakin hunti aivan eri osoitteista niin sanotusti, ja joka aiheuttaa sitten se, että todennäköisesti
tullaan sitten kuolemaan sen huntin aikana. Ja se ei ole missään tapauksessa hauskaa, se voi sanoa. Tänne jätin taskulampu. Okei, eli tänne jätetään toinen krusiviksi. Ja sitten mä oikeastaan lähdetään katsomaan, olisiko meillä muuten täällä oijalauta. Mä en tiedä tarkalleen nyt, missä täällä voisi olla. Mä en muuten autotallissa kerennyt pahemmin ehkä käymään. Mis vittu mä oon menossa? Vähänkö pikkasen hävis meikäläisellä suuntavaihto. Kävään täällä ihan ensinnäkin. No meillä ei kyllä mitään hätää, koska meidän sanitimme on sen verran korkealla, että ei pitäisi hunti alkaa, mutta jos me löydetään toi oijalauta, niin me voitaisiin kysyä muutama kysymyksiä. Me saadaan sillä aika hyvät evidence-kuvat, interaction-kuvat ja todennäköisesti saattaisi hyvät rahatkin siitä talteen. Eli mä en tiedä, käviks mä täällä. Yleensä oijalauta on tuolla. Nyt ei oo, sit se on tässä lattialla, ei oo tässäkään. Elikkä ei ole täällä. Sitten yksi potentiaalinen paikka, missä se voi vielä olla, on sitten tuolla, hetkinen, katsotaanpas, joskus se, mä en tiedä, onko se joskus tossa, mutta nyt se ei ainakaan oo. Pistetään, en muuten pistä valoja päälle, koska mä haluan, mä annan nyt ton sanity laske sen verran alas, että jos se kuitenkin preferanttaisi sen hunti. Meillä on muuten sulakkeet mennyt jossain kohta. Nais. Tässä me pystytään yksi saman tien katsomaan, että onko se preferantanut. Elikkä jatkossa meidän oikeastaan ei tarvitse olla niin kauhean pähköhullu, että me ollaan kahtolevassa, että preferanttaako se vai eikö. Että se tuo vähän niin kuin semmoista pientä turvaa niin kuin itsellemme kanssa, että, mutta jotkut saattaa vähän pikkasen kritisoida sitä, että tämä nyt vähän teki pelistä hivenen helpomma. Okei, tää nyt ei aina minkäänlaista aktiivisuutta, eli nyt meidän oikeastaan ehkä tarvitsee muutama kuin odottaa, että se preferanttaisi tota hunttia. Tai jos mä en ole ihan muuten varma, nyt olisi muuten ottaa itse asiassa toi UV-valo, tuut sä esiin. Can you show yourself? Ei sitten. Tossa ei ole sor... Hetkonen. Tota ovea se on nyt käynyt kopioilomassa. Tota se ei ole nimittäin käynyt. Katsotaan, olisiko se täällä jossain kohtaa käynyt seikkailemassa. Joskus nämä hahmot on vähän niinkin otettu, että lähteekin ihan eri osoitteeseen. Okei, katsotaanpas. Tässä on toi ainut sormenjälki. Tossa ei ole mitään. Hetkin, entäs tää tois? Tällä puolella ei ole. Se ei ole tuota valokatkaisia käynyt kopioilomassa. Kokeillaan tätä yhtä systeemiä. Can you please turn off the lights? Turn off the lights. Can you touch something? Where are you? Give me a sign. Joo. Tuossa ei tavoida mitään. No tässä tietenkin se, jos puhutaan reilusta puolesta, niin me ei pystytä kuitenkaan näkemään, mikä meidän sanitimme on tässä kirjan kautta, koska se olisi ollut sitten jo vähän turhaa överiä, elikkä... Tuossa mä en tiedä tarkalleen, että pitääkö meidän... Joo, siinä se taas juoksee, joo. Pitääkö meidän oikeasti vaan nähdä, olla niinku todistamassa se, että se preferanttaa se. Se ei muuten sitten tule toi merkintä tuonne. En ole ihan varma. Mä luulen, että meidän sanitimme ainakin jossain semmoisessa lukemassa, että voitaisiin hyvin olettaa, että se voisi aloittaa huntin. Mutta asiasta ei voi olla varma. Hitto mua häiritsee, kun se koko ajan juoksee tossa noin. Meillä on vielä yhden kuvan mahdo. Kävi ihan vaan pirutta kautta, mitä... Millä lukemilla Eva menneessä on nelosessa, eli aktiivisuus alkaa olla pikkuhiljaa nousussa. Can you touch something? Give me a sign. William Davis, where are you? Joo, sä oot täällä, mä tiedän. Give me a sign.
Minä vaan tohon muuten kun... Muuten aukeis jossain vuuvalla kyllä ovi. Mutta taas on käynyt kopeloimassa. Täällä se ei oo kyllä käynyt. Pitäisikö täältäkin sammuttaa ihan valot? Nyt ei oikeastaan tarvitse kun ootte. Mikä ihme vimma silloin tätä on vaikka kopeloimassa? Mä en ymmärrä. Where are you? Se perkeleen naalle hävisi tosta. Varmaan näkyy tossa tässä kamerassa ihan oikeesti se. Se naalle oli tossa, nyt se hävisi jonnekin. Se muuten saattaa olla, että se on ilmestynyt jonnekin muuvalle. Käydäs kattomassa. Jotkut haavut oikeesti käyttäytyy noin, että ne käy niitä nalleja viskelemässä johonkin, tai sitten ne oikeesti häviää vaan, kuin Pieru Sahara. Mut se nalle oli todellakin tossa ja sit se vaan hävis. Kumma juttu. Pitäis varmaan... Aha, heti rupes aktiivisuus nousemaan, kun... Ja laittaa muuten kivasti, saakeli ton... läppäri tohon niinku krusiviksi ette. Ei muuten vetele tää peli, hei! Ei muuten varmaan tullut Interaxo. Tuli, jes, hieno. Nyt vaan pitää toivoa, että se pikkuhiljaa alkaisi tekemään jotta. Ei tarvitse odottaa, kun se korkeintaan tuosta... Okei, pistetään toinen, että yhden peli pois päältä vähän erittämään. Mä muuten voisin itse testata tää. Mä menen tänne alakertaan valmiiksi. Ja... Elikkä otetaan vaan overview. Mä luulen, että me oltais aika hyvässä asemassa. Nyt katsotaan. Okei, me pystytään niinku... Kun me ollaan tässä... Niin sanon, ollaan tässä journaalissa, me pystytään niinku R-ääkin radioyhtiöttäkin kokeilemaan, niin... Samalla saadaan selville, jos aloittaakin huunti, niin sitten ei tarvitse kuin äkkiä vaan juosta sitten lähimpään kaappi. Nyt se aktivoituu entisestä, kun laitoin valon pois. Ei kun hetki, niin kuin Phantomillahan oli se, että... No joo, se on kyllä totta. Ei, ihan sillä tavalla niin vielä pysty ulkoa muistamaan näiden haavojen käytöksiä. Optional objects. Nyt vaan katsotaan, tuleeko tohon merkintä siitä, että se olisi preferantannut. Tää on näitä pitkiä odotuksia. Yes, se preferantas. Okei, okay, se näkyy tossa sitten. Yes. Elikkä... Jos multa kysytään, niin... On se... Se muista tekee tästä preferanttosommasta nyt paljon helpomma. Se on joillekin voi olla hyvä asia, mutta jotkut eivät välttämättä kauheasti ota tätä mielissään, että... Mutta joka tapauksessa tämä... Tällaisia uusia vaihtoehtoja tämä uusin tämä niin sanotusti journaali sitten meille antaa, jotenka... Haavunimi on siis Phantom, tai Haavu Phantomi ja William Davis. Kiitoksia ja näkemiin. Oli kiva tutustua, mutta... Pidä mökki saakeli. Okei, okay, ja sitten... Welcome back. I prepared some jobs for you. Ja mä puhun niistä reivistä. Haamun nimi oli Phantom. Ja 23 minuuttia meillä meni. 4 konstaventtia, hunttia, pyörät nollat. Jotenka... Joo. Semmaset oli tämänkertaiset Phasmophobia-videot. Mutta minä olin tohtori Salvator. Ja mä jään tänne juhlimaan sitten Phasmophobia-synttäreitä. En voi muuta sanoa kuin, että kippis, kulaus ja morjettes!